Hektisen arjen pyörityksessä sitä unohtaa helposti, miten ohuen langan varassa elämä riippuu. Kun lanka jossain lähellä katkeaa, joutuu rajalle. Sellaiseen paikkaan, jossa mikään ei enää näytä tutulta. Kuolema, se on tietysti maailman luonnollisin asia. Silti sen rajalla seisoessa kaikki tuntuu luonnottomalta ja oudolta. Outouden verhon alla on suru, jota on vaikea kohdata. Erityisesti kun se ympäröi kaikki muutkin rakkaat. Kun äiti kuoli, koin etten tiennyt yhtään mitä tehdä. Kelle pitää soittaa? En tunne ketään alueeni papeista. En ole koskaan ollut kovin ahkera kirkossa kävijä. En edes muista milloin olisin viimeksi käynyt siellä. Ehkä kummitytön konfirmaatiossa. Sanotaan, että kirkko on olemassa, koska täällä kuollaan. Äidin hautajaisia järjestellessäni tuli olo, että näin todella on. Noina sumuisina päivinä tulin kohdatuksi inhimillisesti ja sain sanottua ulos sekavat fiilikseni. Toki tilanteen jakaminen vaimon ja perheen kanssakin auttoi, mutta he elävät samassa sumussa. Jostain syystä Helille äidin kuolemasta puhuminen oli luontevaa. Ihan kuin hän olisi tiennyt, mitä aion seuraavaksi sanoa. Koin, että äitiä ei saattaisi hautaan tuntematon ihminen. Se oli mulle tärkeä ajatus. Jotenkin en ollut ajatellut, että nämä ikuisuusasiatkin hoidetaan nykyisin netissä. Oikeastaan kaiken tarvittavan sai hoidettua samasta osoitteesta. Se tuntui helpottavalta. Käytännön asioiden sieltä täältä selvittely ja eri paikoissa juokseminen olisi tuntunut siinä mielentilassa ylivoimaiselta tehtävältä. Siunaustilaisuus oli kaunis. Äitiä oli saattamassa ainoastaan lähin perhe. Näin hän oli aina toivonut, että saisi lähteä vain lähimpien saattamana. Vaikein kohta tilaisuudessa mulle oli arkkuun tarttuminen. Tässä se nyt sitten on. Äidin viimeinen matka. Joku kohta papin puheesta, en edes enää muista mikä, tuntui lohduttavalta. Äidin arkku lopulta oli laskettu hämärään hautaan. Olo oli lohduton. Sisko sanoi omissa muisteloissaan, että suru kertoo lähteneen henkilön merkityksestä meille. Siitä, että meidän välillä on ollut rakkautta. Hautajaisissa ei ole kyse vain surusta, vaan myös kiitollisuudesta. Ehkä jopa ennen muuta siitä. Uskon, että äiti olisi viihtynyt muistotilaisuudessaan hyvin. Surun matka ei pääty hautajaisiin. Oikeastaan se vasta alkaa niistä. Kaikkein museltavimmin suru iski muuhun, kun koko hautajaisprosessi oli hoidettu. Äiti todella ei enää ole täällä. Se on niin lopullista. Kaikki kannetaan äitiä jollain lailla mukanamme. Se yhdistää meitä, jotka tänne jäi.
Välillä äiti kulkee mielessä lämpimänä muistona. Joskus taas hänen poissaolonsa tuntuu vihlaisuna rinnassa. Heli sanoi hautajaispuheessaan, että elämä ei pääty kuolemaan. Musta tuntuu, että hän oli oikeassa. Se jatkuu.